Eikö meillä ovi auki? Ei mun mielestä. Ei. Mitä helvettiä? Käykää vaan peremmälle. Anna pojan mennä, tää on meidän kahden välinen asia. Laitetaanko sulle naula päähän? Mä haluatko nähdä ensin, että mä kirjoitan sun faijas? Lopeta nyt! Älä vikise, maksa velkas nyt heti! En mä voi repiä sulle rahaa tyhjästä, jumalauta! Lopeta, jumalauta! Mä naulaan sun poikas korvasta sen! Taisi kuolla.